Joo, se oli sitten taas Pulkassa tää keskiviikkopäivä ja tässä mä oon menossa pysäkille päin ja täällä on vähän tämmönen tuulinen ilma, ei oo mikään hirveä lenkkeilysää nyt tänään. Tämmöstä täällä on tämmöstä aika... Tämmönen ilma täällä nyt on ja tässä sitten menossa ja mutta loppuu kohta kamerasta akkukin justiin näin 10 minuuttia, niin ei voi kuvata hirveän pitkää tässä nytten ja... Tällaista ja se. Niin ja pääsiäinen meni ihan mukavasti kotosalla ja muuten lenkkeiltyä ja tämmöstä. Joo. Kello tulee ton verran ja 3 lähtee bussi Joelle. Eli tästä se iltapäivä jatkuu ja mä sudistelen pysäkille päin ja tästä sitten kotiin sen jälkeen. Joo. Tämmöstä. Joo, näihin tunnelmiin. Täältä tähän. Joo, tuossa justiin tähän kotiin päin tuli justiin tähän ja tässä sitä kotiopäin on menossa ja täällä vähän tuuleja on tänne. Ei ole mikään hyvä mun mielestä lenkkeilyilma. Täällä on vähän tällaista vähän tuulee ja tämmöstä ja tässä on vähän lunta vieläkin pikkusen ja tällaista. Joo, se olisi kahvinkeitto ja saamari kun väsyttää niin saatanasti. Että kyllä mä menin tossa vähän ennen 12 nukkuun kyllä, mutta tuli nukuttua niin huonosti. Että joo, tämmöstä täällä on vähän märkääkin. Joo, eli se olisi kahvinkeitto on tästä ja tästä tää iltapäivä jatkuu ihan kahvilla näihin tunnelmiin täältä tähän. No niin, just tulin tähän ja tuli postista oli tullut taas tätä akuankkaa taas pitkästä aikaa. Tullut akuankkakin, toinen akuankka. Ja sitten tullut tämmönen paketti, pikku paketti, niin avataan ja katsotaan. Ennen kuin muuta akku loppuu tästä videokamerasta. Eli 3 minuuttia tässä on aikaa, niin avataan nopeasti ja katsotaan, mitä se on syönyt. Noin. Niin saadaan se auki sitten nopeasti. Just tuli kahvitkin ihan hienosti. Just tuli kahvitkin hyvin. Luetaan tota kohtaa tätä lappua. Mitäs täällä on? Oho! Täällä on Oboin kaakao. Yes, testaa sitä myy jossain vaiheessa. Mitäs muuta täällä on sitten? Kiitos lahjoittaneille tästäkin. Hyvin on kyllä pakattu. Mitäs täältä löytyy? Mitäs tässä on tullut tota luettavaa? Mihin sitä on kääritty? Katsotaan mihin tää on kääritty. Aha, tämmösiä mainoksia tässä on ja tällainen sieltä sitten tuli. Tämmönen. Oho, Arskan Pumping Iron. Tää on ihan hyvä leffa. Joo. Tällaiset lahjoitukset tuli tos justiin ja kiitos lahjoittaneille näistäkin lahjoituksista. Joo, tämmöset tuli. Näihin kuviin ja tunnelmiin täältä. Taas tähän.